Hei suomen kielen opiskelijat! Tässä videossa jatkamme perfektin opiskelua ja opiskelemme sitä, milloin käytät imperfektiä ja milloin perfektiä ja milloin voit käyttää molempia. Videon lopussa opiskelemme vielä yhden uuden rakenteen, jossa voit käyttää perfektiä. Aloitetaan. Norjassa viime kesänä. Kumman verbin valitset? Imperfekti kävin vai perfekti olen käynyt? Luonteva vaihtoehto on imperfekti eli kävin Norjassa viime kesänä. Kun lauseessa on kerrottu tarkka ajankohta, yleensä silloin valitaan imperfekti. Kävin Norjassa viime kesänä. Norjassa monta kertaa. Kumman aikamuodon valitset? Kävin vai olen käynyt? Olen käynyt Norjassa monta kertaa. Kun tarkkaa aikaa ei kerrota, on luontevaa valita perfekti. Liisa kampaajalla. Kumman aikamuodon valitset? Imperfekti vai perfekti? Tässä voit valita molemmat. Jos valitset imperfektin, asia kerrotaan. Näin tapahtui. Liisa kävi kampaajalla. Jos valitset perfektin, se tarkoittaa, että kertoja huomaa, että Liisalla on uusi kampaus. Tulee ahaa-elämys. Ahaa, Liisa on käynyt kampaajalla. Koska kertoja näkee, että hiukset ovat uudella tavalla. He Ruotsissa 2 vuotta. Kumman aikamuodon valitset? Tässä on mahdollista valita imperfekti tai perfekti. Jos valitaan imperfekti, tämä tarkoittaa, he asuivat Ruotsissa 2 vuotta, mutta he eivät asu enää Ruotsissa. Jos valitsemme perfektin, he ovat asuneet Ruotsissa 2 vuotta, se tarkoittaa, että he asuvat Ruotsissa yhä. Jean Sibelius vuonna 1865. Kumman aikamuodon valitset? Imperfekti vai perfekti? Tässä on luontevaa valita imperfekti, koska puhutaan henkilöstä, joka ei elä enää. Jean Sibelius syntyi vuonna 1865. Minä vuonna? Kumman aikamuodon valitset? Synnyit vai olet syntynyt? Minä vuonna? Olet syntynyt. Tämä on luonteva valinta, koska henkilö elää yhä. Ja samalla tavalla kun kerrot itsestäsi, voit sanoa, olen syntynyt vuonna se ja se. Tätä hakemusta monta tuntia. Valitsetko kirjoitin vai olen kirjoittanut? Tässäkin imperfekti ja perfekti molemmat ovat ok, mutta merkitys hieman muuttuu. Imperfekti kirjoitin tätä hakemusta monta tuntia tarkoittaa, että en kirjoita enää. Perfekti olen kirjoittanut tätä hakemusta monta tuntia tarkoittaa, että hakemus ei todennäköisesti ole vielä valmis. Yöllä paljon lunta. Valitsetko yöllä satoi paljon lunta
vai yöllä on satanut paljon lunta? Tässäkin molemmat ovat ok, mutta merkitys hieman muuttuu. Imperfekti, yöllä satoi paljon lunta, asia kerrotaan. Ja ehkä kertoja on itse ollut hereillä silloin, kun lunta on satanut. Perfekti, yöllä on satanut paljon lunta, puhuja huomaa, että on satanut lunta. Maa on ehkä valkoinen. Hänelle tulee ahaa-elämys. Hän huomaa, että on satanut lunta. Suomesta paljon mitään ennen kuin muutin tänne. Valitsetko en tiennyt vai en ole tiennyt? Tässä en tiennyt on luonteva, sillä tässä lauseessa on jo imperfekti. En tiennyt Suomesta paljon mitään ennen kuin muutin tänne. On luontevaa käyttää imperfektiä, jos lauseessa on jo imperfekti. Minna kauan opettajana. Valitsetko työskenteli vai on työskennellyt? Tässä molemmat ovat ok. Imperfekti, Minna työskenteli kauan opettajana, tarkoittaa, että Minna ei ole enää opettaja. Perfekti, Minna on työskennellyt kauan opettajana, tarkoittaa, että Minna on yhä opettaja. Kuinka pitkään aikaan? Kuinka pitkään aikaan? Katsotaan hieman perfektille tavallista rakennetta. En ole tavannut häntä moneen viikkoon, viikkoihin. Viikkoihin tarkoittaa samaa kuin moneen viikkoon. 3 kuukauteen. Kuukausiin. Tarkoittaa monta kuukautta. 0,5 vuoteen. 2 vuoteen. Moneen vuoteen. Vuosiin. Vuosiin tarkoittaa monta vuotta. Pitkään aikaan. Kuinka pitkään aikaan rakenteen kanssa käytetään yleensä perfektiä? Harjoitellaan. Käydä. Pekalla on flunssa. Hän ei ole käynyt salilla 2 viikkoon. Hän ei ole käynyt salilla 2 viikkoon. Tavata. Ystäväni asuu ulkomailla. En ole tavannut häntä 3 vuoteen. En ole tavannut häntä 3 vuoteen. Ehtiä. Sonja on kiireinen. Hän ei ole ehtinyt opiskella suomea viikkoihin. Hän ei ole ehtinyt opiskella suomea viikkoihin. Entä sinä? Oletko sinä opiskellut suomea viime aikoina? Oletko sinä opiskellut suomea viime aikoina?